tekee perhos jo, niin nyt teidän tehtävä on oikeasti katsoa sitä tempoa, mikä se tempo on ja mitä teidän pitäisi tehdä. Nyt se alkaa olla jo tässä korvien välissä, eli nyt meidän aivoissa se tieto, että okei, miten mä pääsen niinku oikeasti tekemään sen. Et se on niinku sellainen leijona-asenne, mistä mä aina puhun. Se on nyt niinku, koska akro on sitä, että me ollaan, että välillä vaan sä joudut niinku vetää sen jalan sinne alle, jos teet perhosen ja voltin, niin että me toisteta samoja virheitä, niin se mitä monien pitäisi nyt alkaa yrittää on se alkuonnistus. Teillä on tuolla yli 20-30 senttiä niinku avustusta. Mä ymmärrän, että se on aika korkea, että se voi pelottaa, mutta sitten tää ponnistuslauta heittää. Se ei saa mennä pitkälle, muistakaa se on lyhyt, eli nyt meidän pitäisi saada tämä sellainen ponnistus.